Pottu koira kalastaa. Tähän videon alkuun tullaan nyt vähän tuoretta pätkeä pientä ahventa, mitä on tuossa ahventa jahannut kaasikon reunosta. Siellä monesti isot ahvenet lymyyvää. Ja sitten laitetaan vähän parhaita paloja, tunnelmapaloja kauden aikaa, mitä on tullut ja minkälaisia tunnelmia siellä on aina vennessä ollut milloinkin ja muutettiin. 3,3 astetta on veen lämpötila, että alettaa olla talvi alkaa painaa kohta pieleen. Mutta jatketaan tässä vielä kautta ja katsotaan, että mitenkä tässä loppukaavessa on, että suotan käydä tuossa loppukaavessa tuolla. Urjalan suunnallakin kalalla, että siellä ei ole ihan näin kylmä vielä. Morjesta ihmiset! Tästä just löysin ahven paikan. Riistolla nähtiin, että tuolla kaislikon reunassa on köllykkötä ja niinhän sillä oli. Oli, että ne on tässä nyt muutaman päivän ihan perehtynyt tuohon viistokaikkuun. Ikaro Witch Hunter TT, millä minä nyt kalastan tässä ja niitä on tässä ihan kaislikon kuppassa näitä ahvenia. Lähettää siitä koettelemaan. Heti ei kerennyt, hyvä kun tipahti kuule, niin vette, niin on kalaa kiinni. Mieltä tullut. Pitkään tuossa eti, että missä ne on ne ahvenet ja näin, niin sitten löytyi tätä kaislikon reunasta aika matala, tässä on 2,4 metriä vettä, että ne on matalassa tiellä. Pikkusen piti muuttaa tuossa sektoria, niin taas rupes tulee. Joo, muutama hyvä kokoinen ahve sitä ruohikon reunasta tuli, että ei monta, mutta hyvän kokoista. Hyvän kokoista kölliä, niin voi paasti ahvenet. Oi. Yes! Se on siinä! Päivää! Yes! Katsokin. Oi! Yes! Katsokka! Oi vittu! Ai! Yes! Lähtikö nousemaan? Lähtö, nyt nousu! Nyt otti kiinni! Kato, oli! Pää siirret. Ja nyt. Ai, kun oli kovaa tarppi. Ai, kun piäättää. Ei saisi löysiä, mutta yhtä. Ai, kasokke. Huh. Nyt on iso kala. On. Nyt löi kiinni. Yes, nyt on kiinni. Nyt oli kovaa tää. Nyt on kiinni. Nyt on iso kala.
kahtokaa. Ei hyvää päivää. Siinä on ihmiset, kuule, niin viimeis katoin 14,2 kiloa. Oli ja sen jälkeen on tullut jonkun verran vielä risse, niin siinä on lähemmäs 15 kiloa ahventa. Tässä on sitten lopputulos lokkien paljastamasta. Nyt lopetettiin, jätettiin vähän muillekin ja hei, yks vuorossa sulle salolainen kehumispuhe, niin mä annan sulle myöskin puoli minuuttia aikaa. Nyt vakuuta tämä yleisö siitä, miten ammattiviehekalastaja vie tänään vuonna. No kokemuksella. Niin katoin sitä listalta, ketä teillä on niinku vastustajina, niin ajattelin heti, että tullut niin helppo reissu, että se on käydä lämpimiksi ja vetämässä. Tein sinä sen kummosen. Se oli siinä. Loistavaa. Tämä on iso. Näet, että onko tämä... Kiitos. Merikarvion jokipäivän voittaja, julkiskaakisan voittaja tänä vuonna, pottukoira 65 senttiä kirjo ohi. vkstore.fi